Mulla on täällä haastattelussa Joona Varonen. Me ollaan edellisen kerran nähty messukeskuksessa simujuttujen ääressä ja nyt me nähdään ja tavataan täällä messukeskuksessa sekä simujuttujen ääressä että auton ääressä. Sä voitit just äsken ton Chicago Drift Digital Simu Drifti-kilpailun tässä, onneksi olkoon siitä. Kiitos. Ei ole ollut mitään parhaita suorituksia tänään täällä. Mutta voitto sieltä jo tuli jollain ihme. Niin, olette ollut paras suoritus, mutta voiko sitä sit niinku, mitä sä olisit niinku, et sä ainakaan sijoitusta olisi voinut parantaa? No joo, voitto sieltä tuli nyt. Kyllä, hyvä. No miten yleistä tää niinku simudriftissä on ollut, että ajetaan tälleen vähän niinku yleisön edessä jossakin niinku live-tapahtumassa, kaikilla on rigit täällä. Onko ollut sulla aikaisemmin tällaisia kokemuksia? Viimeksi oli ACSS joku 4 vuotta sitten, olisiko ollut paikan päällä. Taisi olla lainarigi silloin ja sitten Ideaparkilla on ollut kans tämmösiä live-tapahtumia. On näitä ollut aina silloin täällä, mutta harvoin. Kyllä, kyllä. Miten toi Chicago Drift-rata, kun sitä ajetaan simussa, siellä on sinänsä ne samat betonit, siellä on se sama layout ja kaikki, mutta miten se niinku sit käytännön fiiliksenä eroaa tuossa simussa? Ainakin niinku vaaraelementti puuttuu. No niin tossa simussa ton radan seinät ei anna yhtään periksi, että se ei kestä yhtään nojaamista, että se töksähtää sitten saman tien, jos vähänkin osuu siihen. Kyllä. Oikeassa elämässä antaa vähän anteeksi, että voi vetää oikein kunnollakin puskurin syvälle sinne seinään. Ja aina löytyy joku, joka oikoo noita törmäysrautoja sitten paremmaksi oikeassa elämässä. Kyllä. Joo, toi on itse asiassa ihan hyvä pointti. Mä en ollut ikinä sitä tolleen ajatellut, enkä ollut toisaalta tutustunutkaan siihen, että mikä se mekaniikka siellä pelissä sitten on, mitä ajetaan. Mut hei, nyt sitten Chicago Drift. Viimeksi meillä oli tämän takana näkyvän auton osalta se tilanne, että sä suurin piirtein sanoit, että no sieltä on semmonen AMG GT tulossa ja meidän tieto oli suunnilleen sitä luokkaa. Nyt meillä on täällä valmiilta näyttävä auto, ilmeisesti jotain ihan pikku viimeisiä viilauksia vailla. Mikä sun niinku fiilis oli tästä, kun sä ekaa kerran tän näit? Siis tää ylitti mun odotukset ihan täysin. Tämähän ei ole siis ihan aito GT AMG, tää on SL vai SLK-koriin rakennettu päälle. Ja mun mielestä erittäin onnistunut kyllä, että mä pitkään pelkäsin, että kun tietää, että tulee 18-tuumaiset vanteet ja mitä aito GT on jollain 21-tuumaisilla vanteilla, että miltä se tulee näyttämään, mutta tossa on saatu mittasuhteet kyllä. Tää osuu niinku, tää näyttää todella hyvältä omaan silmään. Ja nyt mitä on tässä 3 päivää pyörinyt, niin sinä ja minä ei olla ihan yksin tän, tai kahdestaan näiden mielipiteiden kanssa. Kyllä tää niinku oikeasti kerännyt tosi paljon huomiota. Se on ollut koko ajan pörrännyt porukkaa kattelemassa, ihmettelemässä ja tietenkin sit moni on kattonut sitä projektitekovaihetta YouTubesta ja tietää silleen ja niin kuitenkin sitten kaiken sen nähneenä silti kun tuli tänne ja näki livenä. Mä tulin tuolta silloin ekana päivänä tänne, niin mä näin tästä vaan sellaisen niinku vilauksen, sit mä olin siitä kun niinku se, että ei vitsi, toi on niinku törkeä hieno. Mulla oli sama fiilis, mä tulin tänne, mä ihan haavi oli auki, katso tota autoa, ei vitsi, tämähän näyttää hyvältä. Mä olin nähnyt niinku tän liverin kanssa vaan semmosia 2D-kuvia ja siinä ei ihan vielä sytyttänyt ihan. Joo, mutta eikä se ikinä näytä. Johonkinhan se totta kai pitää suunnitella, että ne teipit ja kaikki muut saadaan tehtyä, mutta kyllä se sit vastuu se tuohon livenä on tuossa muodon päällä kaikki ja se tulee niinku näkyviinkin ja mun mielestä tässä vielä kaikki korostaa hyvin noita korin muotoja. Mäkään en niinku oikein tiedä, että onko mä silleen varsinaisesti ollut mikään erityisen, että onko niinku tää korimalli kiinnittänyt mun huomiota silleen poikkeuksellisesti, paitsi sit nyt kun sen näkee tässä kontekstissa, niin se on siisti auto kyllä. Joo. Mites sitten tästä, onko joku suhtautuminen, valmistautuminen tulevaan kauteen muuttunut siitä kun viimeksi juteltiin vai onko sama ajatus siitä millä mennään? Mitähän mä oon viimeksi sanonut oikein? Varmaan ihan fiiliksellä. Nyt ei pidä sentään ihan alusta asti aloittaa opetella ajamaan autoa. Niin. Vaikka onkin uusi auto, niin mutta toivottavasti nyt saa treeniaikaa paljon ennen ekaakin kisaa. Ollaan suunniteltu, että viikko ennen Chicago Driftia, jos kävis treenaamassa oikein kunnolla. Että varmaan ensi viikolla
Lasse taisi sanoa, että voisi olla ensitestit tuolla autolla, että Lasse ajaa vähän niinku viat läpi ja tolleen kaikkea testaa, että kaikki toimii hyvin. Shakedown, niin kuin sanotaan. Jep. Mutta minä kiitän tästä juttutuokiosta ja edelleen toivotan tsemppiä siihen Chicago Driftiin valmistautumiseen ja oikeesti se tulee olemaan kyllä huikea spektaakkeli, että meillä on 2 näitä autoja, yksi pitkä katto ja sitten vielä se Baby Benchikin sieltä tulee kisoihin, niin en tiedä onko driftikisoissa ikinä ollut viivalla näin montaa dieselautoa? Nivalassa taisi olla viime syksynä. Siellä oli niitä norjalaisia. Aivan, totta. No sanotaan, että Suomessa rakennettuja dieselautoja ei ollut näin paljon. Joo, eikä muissa maissa varmaan. Ei varmaan. Täytyy aina keksiä tälleen niin kuin jonkunlaisena median edustajana aina joku koukku, että tämä on nyt ensimmäistä kertaa tai näin. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitoksia paljon ja me nähdään Chicago Driftissä. Nähdään siellä. Heippa. Chicago Drift on taas täällä ja isompana kuin koskaan. Huipputason Drifting Show valtaa Lahden urheilukeskuksen toukokuun 8. ja 9. päivänä. Luvassa on savua, vauhtia ja täysin käsittämättömiä ajosuorituksia Lahtihallin piha-alueella. Liput ovat myynnissä nyt. Nappaa omasi heti osoitteesta chicagodrift.fi.